Morjesta ja tere tulemasta uuden videon pari. Siitä on nyt 4 vuotta. Hommasin tuollaisen Gardenan leikkuri, robottiruohon leikkuri. Niin katsotaan kuinka se lähtee hoitaan tätä. Sitä nyt 5. kesä. Että tuntia on takana, mutta luotto on kova. Sellainen Sileno Mini. Ja ihan typerä malli. Pelaa Bluetoothilla ja rajalanka. Että ei sitä sen kummemmin kerrottavaa sikäli. Manuaalisesti pitää säätää leikkuuterät ja näin päin pois, mutta katsotaan pakettia. Tää ehkä jäi vähän sotkusena tänne mulle, mutta vähän se on pinta haalistunut. Vähän on kolhuja ottanut. Mutta joo, vähän jää likasena tänne. Ei se mitään. Terät siihen vaihdoin syksyllä ja pitäisi olla ihan hyvässä teräs vielä. Mutta ruvetaan laittaa telakkaa paikoille ja tähän tämä tulee. Siellä olisi piuhat valmiina. Tässä on ollut tällainen sopiva paikka sille, niin Mut katsotaan, kun saadaan tämä tähän paikoille. Mä ruuvaan noin kiilat tuohon, niin eikö se siitä iloksi muutu? No niin, se olisi tää joka keväinen jännityksen aihe. Kuinka meidän käy? Palaako vihreä valo? Vai joudutaanko vetää lankaa uusiksi jostakin? Kyllä sillä vihreä palaa. Sitten seuraava ihmetyksen aihe. Lähteekö tämä värkki päälle? Tää on ladattu syksyllä täyteen. Lähtee. Sitten PIN-koodi. Ja OK. Katsotaan. Juman kautta sehän liikkuu. Ja sehän lähti heti touhua. Niinku heti miten töi. Ja terä näyttää olevan kunnos. Ei ongelmaa. Tässä on pieni haaste. Tästä pitäisi vähän madaltaa tätä rappua. Siinä käy kops. No ei edes käy. Kyllä se vaan siitä lähtee. Jukoliste. 5. kesäkäynti meidän penalla. Gardenahan on siis, jos on oikein ymmärtänyt, niin tää on Husse omistuksesta tai joku vastaava juttu niillä on tuossa omistuksessa ja tää on niin sanottu halvempi malli ehkä. Tai en mä tiedä, kun katsoo niitä hintoja, onko tää nyt niin halpa kuitenkaan. Tämähän ei maksanut kuin joku 600 silloin mä ostin, mutta tuntuu, että tulee hinnat vaan ylöspäin näissäkin. Totta kai ne kehittyykin, mutta tuossa pitäisi vähän rajalankaa vetää eri lailla se. Vähän menee tätä kivikkoa pitkin sitten liian pitkälle. Mutta
Vähän se aiheuttaa ongelmaa tuo. Oho! Meinaa viedä koko puskan tuolla. Vähän aiheuttaa ongelmaa tosiaan tuo rappu tuossa, mutta kyllä se sitten törmäilee, muuttaa suunta. Oli jo vähän niinku aikakin laittaa. Tämä täällä on aika kohisten nyt kasvanut tämä nurmikko. Niin hyvähän sen antaa tätä touhuta. Voi kukkapuski pintaa aivan helekkarin nopea. Niin kuin näkyy. Jotta. Ootteko muuten huomannut, että ihan sama mihkä meette pihas. Tää on nyt nimenomaan niille robottien omistajille. Ihan sama mihkä meette, niin se tulee perässä. Siinä on joku jännä juttu. Se seuraa. Vaikka meet tonne perimmäiseen kolkkaan, niin se jumalauta tulee perässä aina. Mutta ei se mitään. Päivitellään sitten taas lisää, kun saadaan nurmikko ajettua tästä. Menee toki aikaa. Ei tää nyt ihan tänä iltana oo finito, mutta mä uskon, niin se huomenna on jo ottanut kiinni aika hyvin. Mähän en öisin tätä pidä päällä. Meillä on siiliä tuolla terassi alla. Naapurilla on tossa siilipesät. Niin ihan sen takia, että ei sitten satu vahinkoja noiden siilien kanssa. Niitä ei ole liikaa täällä Suomessa ollenkaan. Niin. Yritetään pitää niistä huoli. Mutta annetaan penan jauhaa ja jatkaa 5. kesää. Jos tykkäsit videosta, niin pistähän peukkua ja kommentoi ja kysy. Jos herää jotain kysymyksiä tuollaisesta. Kyllä mä sanon niin, yksi parhaista ostoksista omakotitaloasujalle. Vaikkei tätä nurmikkoa niin hirveästi olekaan, mutta silti se säästää aikaa ihan mukavasti. Voi vaikka istua tuolla paljus sitten senkin aikaa, kun leikata nurmikko. Mutta palaillaan. Morjes. Niin ja sitä piti sanoa vielä, että onhan tässä appi. Ja mun mielestä ihan toimiva appi, että mä tiedän näkyykö tästä ruudusta juurikaan, mutta sieltä näkyy mitä touhutaan. Pystyy pysäköimään, pystyy ajastamaan. Vähän huonosti peilaa kyllä, mutta löytyy aloituksia, aloituspisteet. Paljonko ajetaan kaapeli yli 35 senttiä tällä hetkellä. Löytyy latausaseman hakusignaali. Pystyy luomaan uudestaansa ekotilaa, PIM-koodia, nollausta, tietoja tuotteesta, suorituskyky. No siinä on toiminta-aika. 61 päivää, 18 tuntia, 49 minuuttia. Leikkausmoottorille. Pyörän moottori 69 päivää on mennyt. Ja Ettinykkissä on latausasemaa 3 päivää, että ihan siis ihan hyviä tietoja täältä löytyy, mutta siitä pystyy aloituspistettä määrittelemään, että mistä se lähtee leikkaa ja näin päin pois, mutta virhehistoriaa. Sieltä näkyy kauanko vielä tänä päivänä leikataan. Sillä. Mutta sellainen nippelitieto tähän lopuksi vielä.